Spillers is back. Joo, virkistystauko täällä portaalissa portaalin kadulla jatkuu. Saattiinko vähän julisteiden jakoreissua? Joo, emme tavallaan ole julisteiden jakoreissua, vaikka tämä on niiden hakureissua. Kävin tuossa Multiprintissä tuossa Sörnäisissä, mikä on meidän loistava yhteistyökumppanimme. Näytä kameran makea kuva. Itse mä nyt muistan kyllä valitettavasti tämän taiteen nimeä muuta kuin, että hän nimensä on Max von Thun tai jotain sille päin, mutta se voidaan vielä tähän addaa myöhemmin tähän editoida hänen nimensä. Mutta tämä kundi, joka tämän tehnyt, tämä on siis öljyväriteos, mistä tämä on otettu tämä layout. Nyt tämän ja tai siis tämä printti. Ja... joo, tiedän, mä nyt pidän itse mitään kuvatsa. Se otti hyvin biisin teemaa, koska biisin sanat, mitkä sitten tulee tuolla julki myöhemmin, niin käsittelee miehen ja naisen suhdetta. Eikin aikainen juttu. Niin ton näköistä levyn kautta kannattaa sitten bongailla. Kyllä, kyllä, kyllä. Se on siis tosiaan kyseessä on special edition. Kerro vähän, mitä siihen tulee ekstra raitaa tuon sinkkubiisin lisäksi. Siihen tulee tosiaan aikoinaan vuonna 2000. Olimme Lenin Karma studiolla. Kaapeli tehtävä äänittämässä materiaalia, joka sitten joutui niin sanotusti kadoksi. Yli kymmeneksi vuodeksi en nähneet siitä vilaustakaan. Ja nyt tässä uudelleen, kun aktivoiduttiin Spian kanssa, niin tuli vaan mieleen niin sanottu, että tällainenkin äänite on olemassa. Tästä ruvettiin sitten hakemaan kissoja koirien kanssa ja sen sitten sattui löytymään. Ja monen mutkan kautta saatiin pari biisiä sieltä digitaaliseen muotoon. Semmoisia ennen kuulemattomia versioita kahdesta Spian kappaleesta. Ja vaikka itse sanokin, kyllä potkii. Kyllä potkii. Se on semmoista, kyllä nyt siis totta kai kokemuksen syvällä rinta-äänellä sanon, että tämä on hieno tuote, mutta siinä, niin on nekin, siinä on sitä nuoruuden intoa taas eri tavalla tieltä. Ne hyvin kompensoi kyllä toisiaan siinä sinkulla. Eli siis sinkullaan tulee 3 biisiä, niin onko se sitten maksisinkku tai jotain. Ja... mä ajattelin nyt tehdä kuitenkin tästä biohommaa se, että me halutaan tarjota ihmisille elämyksiä. Jotain semmoista niin kuin, vähän niin kuin tähän piristystä tuohon arkeen. Niin kuin sillä että just niin kuin, tiedossa on varmaan ehkä jonkun muukin missio tuossa, niin kuin, mutta me tehdään sitä niin kuin isolla sydämellä. Me ollaan aina tehty sitä isolla sydämellä, mutta mikään ei ole siinä mielessä muuttunut. Me halutaan niin kuin antaa ihmisille tällaisia niin kuin kauniita kokemuksia. Ja keikat on semmoisia niin kuin spektaakkelinomaisia. Ja niin kuin mä äsken paljastin jotain tuossa, että mitä siellä keikalla tulee olemaan, mutta mä en paljastanut kaikkea. Eli voidaan odottaa kuitenkin niin kuin vanhaa taattua pihalaatua. Mutta odotaankin, kyllä. Siis siitä ei tingitä. No mitäs sitten kesä kun tulee, niin teistä on aika monen festivaalit ollut kiinnostuneita. Ja... joo, kyllä vaan kuulostaa. Mitä isompaa? No nyt tässä ollaan virittelemässä meidän management-osaston kanssa näitä festarikuvioita. Ja luulen, että sieltä kyllä kuuluu aika piakkoinkin, että vielä ei ole mitään sillä lailla. Tai on jotain, mutta mä en nyt tässä kohdassa vielä rupea niistä enemmän puolella. Sitten kun on nimi paperissa, niin sitten mä niin ettei lähetä niitä tuulettaa ennenlaisesti. Mutta kyllä niin kuin, mahdollisesti ja erittäin aika suurellakin todennäköisyydellä meidät nähdään kyllä myös joillakin suomalaisilla ja ehkä vähän ulkomaisillakin festareilla tällä kesällä. Kannattaa seurata niin kuin ilmoittelua. Kannattaa seurata mediaa. Spillers is back!